I wake up at 7 o'clock. Herään kello 7:00. I get out of bed and wash my face. Nousen ylös sängystä ja menen pesemään kasvoni. I put on my clothes. Puen päälleni vaatteet. I go to the kitchen for breakfast. Menen keittiöön aamupalalle. I have breakfast, such as porridge and milk. Syön aamupalaa esimerkiksi puuroa ja juon maitoa. I brush my teeth. Harjaan hampaani. I put on my shoes and grab my backpack. Laitan kengät jalkaani ja otan repun. I leave for school. Lähden kouluun. Wake up. Herätä. Brush hair. Harjata hiukset. Wash face. Pestä kasvot. Get dressed. Pukea vaatteet. Brush teeth. Harjata hampaat. Eat breakfast. Syödä aamupala. Put on shoes. Laittaa kengät jalkaan. Check backpack contents. Tarkistaa repun sisältö. Go to school. Lähteä kouluun. Sleep. Nukkua. Hei hei,